Mie jo uattelin, jotta täit syöp ja mua oliva vihaajaa, eikä miestä sua mistään. Kyllähän mie olen kaikki miesmualiman tyypit nähnä, vaan kun mikään ei sovi miulle. Elekää nyt ymmärtäkö vierin. Kyllähän miekki on miehiä pitsilakanoihin välissä pyöritelly, vaan en oo ottanut niitä vielä sisäruokintaan. Kaikenlaista seuraan pyrkiä sitä kyllä ois ollut. Vaan enhän mie ole mikään hautuumua, jolle kaikki kelepovaa. Yksi tyyppi, nimeä en ees muista, valitti, jotta vaimo ei ymmärrä ja vonkas suatille. Mie sanoi sille, jotta kyllä sie piäset suatolle, mutta vasta sitten, kun mie olen kuollut. Joka tapauksessa minua ihan hirveesti alakana rissoon nämä miehet. Ihan jokikinen ja poikkeuksetta. Kissanaisen saat sä kehräämään, ei se vielä näytä kynsiään. Saalistaa, tänään saalistaa, kissa soo. Oh, oh, yeah. Oh, yeah. Kun toiset hoippuu yöstä kaupungin, voi tuntu paperilta seinätkin, niin kulmaan saan ajan helpommin, kun mä kirjoitan joka yö runoja. Niissä kuu on piippu hampaissaan, sen nukkuu siirappia varpaissaan. Ja vaikkei soituisi ne ollenkaan, mä kirjoitan joka yö runoja. Väsen vielä lisä jos vois, ei koskaan liian lujaa musiikkia.